kyseessähän oli siis ensimmäinen kerta, kun tämä kaveri hyppi. Minä kun hyppiä lisää. Aattu tänne päin. Tänne. Täällä on ruokaa. Joo. Nyt se täältä hakee. Eikö se hakee täältä? Tuo. No okei. Käy se tästäkin. Tää on kyllä ollut sun kanssa semmonen päivä. Niin, lähdet jo ihan liikenteeseen. Vau. Tuutko sä vähän tähän tyynyn, tai pyyhkeelle kummiskin, et mene tuohon kylmälle lattialle. Otas mä vähän sen sekoitan tätä. No niin. Noin. Joo, siellä on. Noniin. Alettaisiko me nyt olla about ja rallaan sellaisessa jamassa? Joo. Sitten se taas se ihan tyhmä vaihe, kun meidän pitää sut puhdistaa. No nyt on niin läskikupu, että hyvä jos tän sulatat. Yhtään enempää ei mahtuisi. Niin.